Hei, mä viimeksi sanoin, että mä aion kertoa Noitametsän tarinan. Siitä, miten kaikki lähti. Mutta sitä ennen joutuu ehkä käymään vähän läpi tätä historiaa, minun historiaa. Ja mä oon joskus aikaisemminkin sanonut, että mä oon vähän semmonen todennäköinen ADHD, joka on koko elämänsä vähän toiminut ehkä eri tavalla. Lapsuudesta mun lempikirja oli semmonen, missä oli Minni Hiiri. Ja se seikkaili ja kokeili erilaisia ammatteja pitkin sitä kirjaa. Se oli milloin leipuria, milloin arkeologiaa, milloin mitäkin. Se oli musta ihan fantastinen kirja. Ja se oli sen takia fantastinen, koska mä rakastin ajatella sitä, että mitä kaikkea esimerkiksi arkeologin työssä on. Ja mä oon aina ollut semmoinen, joka ajattelen asioita ruusunpunaisten lasien läpi. Ja mun on pakko jotenkin itse ensin käydä ja katsoa, miltä se näyttää ennen kuin mä uskon, että siinä on jotain huonoja puolia. Ja tämä periaate on johtanut minut sekä hyvin että huonoihin ratkaisuihin elämässäni. Mutta niistä ammateista. Mä oon aikaisemminkin sanonut, että mulla on pitkälti yli 20 eri ammattia. Ja tarkoitan sillä sitä, että osaan mulla on koulutus, osaan mulla on työn kautta oppiminen, mutta melkein 30 erilaista ammattia, joista minulle on joskus maksettu palkkaa. Ja mä oon tehnyt mitä vaan. Mun ensimmäinen työpaikka oli Mansikkamaalla mansikan poiminnassa. Ja sitten mä siirryin myymään WWF:n tuotteita. Sieltä eteenpäin mä oon tehnyt uimaopettajasta tämmöisen lifesaveri, rantavalvoja, uinninvalvoja hommia, vauvauinin ohjaamista, erilaisia liikuntaryhmiä on ohjannut. Mä oon jakanut postia. Mä oon ollut yrittäjä vaikka ties kuinka monella eri alalla. Mulla on ollut siivousyritys, mulla on ollut lounaskahvila. Mä oon tehnyt koruyrittäjänä hommia. Mä oon ollut verkostomarkkinoinnissa. Mä oon ollut muusikkona. Mä oon ollut hevospiireissä hevoslomittajana. Kävin mä itse asiassa lomittamassa ihan maatalouslomittajanakin lehmätiloilla muutamilla. Ja mä oon tehnyt ihan vaikka mitä. Ja mä oon tykännyt kaikista töistä, missä mä oon ikinä ollut. Mutta niistä on aina puuttunut se jokin. Joku juttu siellä rassaa. Ja vähän semmoinen spontaani eteniä, että esimerkiksi hevospuolelle mä ajauduin silleen, ei mulla ollut, mä olin joskus ehkä lapsena käynyt muutaman kerran talutusratsastuksessa ja en mä ollut silleen kiinnostunut hevosista esimerkiksi. Niin sitten kun mä mietin jossain vaiheessa, että no mitähän mä olin itse asiassa mä olin siinä vaiheessa opiskelemassa luonto-ohjaajaksi, vaikka mä olisin halunnut käydä opiskelemassa eräoppaaksi. Mutta koska eräoppaan koulutuksia ei just silloin ollut täällä lähettyvillä, ja koska mä seukkasin silloin, niin mä en halunnut lähteä kauemmaksi. Ja sitten, että on tämmöinen luonto-ohjaajan koulutus. Mutta mä kävin sitä puolet siitä, ja mulla oli niin tylsää. Siis mä olisin kaivannut siinä vaiheessa sitä, että mennään tuonne luontoon ja
oikeasti ollaan siellä ja yövytään ja leiriydytään ja kaikkea, niin me käytiin muutamalla pikkuretkellä. Ja se ei ollut sitä, mitä mä halusin. Ja tästä sitten, kun mä mietin, että kun mä en jaksa käydä tätä koulutusta loppuun, että ei tarjoa mun aivoille tarpeeksi informaatiota, niin mä että no mihinkä mä siirryn? Ja sitten mä huomasin jossain lehdessä, että joo, että hevosten hoitajaksi voisi niin kuin päästä oppisopimuskoulutuksella, että no mitenköhän olisi se homma, ja siis se oli jotain ihan, sit mä niinku siinä samassa yhteydessä oli, että lähitallille, mikä oli niinku tässä minun kotialueella 20 kilometrin päässä, niin sinne haettiin oppisopimuksella hevosten hoitajaa, ja mä olin silleen, hei, mä haluan tulla. Ja sitten kun ne kysyy niitä kysymyksiä, että mikäs kokemus sulla on hevosesta, mä että ei ole. Ja sitten mut pistetään sinne hevosen selkään, että annappa se ratsastusnäytös. Ja mä olin silleen, I have no idea what I'm doing. Mutta siis tällä systeemillä kävin siis opiskelemassa hevostenhoitajaksi. Ei vissiin ollut hirveästi tunkua siihen paikkaan silloin. Mutta tällä systeemillä mä oon edennyt mun koko työuran. Mä aina saan jonkun idean. Ja sitten mä oon silleen, mä voisin olla hyvä tuossa. Ja sitten mä niinku touhotan mennä siihen, että niinku, en mä osaa tätä, mutta mä kyllä opin. Ja niin mä oon oppinut kaiken, mitä mun on tarvinnut, niin mä oon oppinut sen. Ja koska mä oon niinku nyttemmin tajunnut sen, että mä rakastan uuden oppimista, ja sen takia se on yksi syy siihen, minkä takia mua alkaa kyllästyttää työt, niin osaa mä oon tehnyt siis siivousyrittäjänä, olin kaverin kanssa yli 10 vuotta. Ja siinä ohessa tein vähän kaikkea muuta säätämistä. Mutta se, että mä tarvin ihan kauheasti mun aivoille semmoista, että ne saa vaihtelua. Muuten mä kyllästyn. Ja tämä uteliaisuus on johtanut minut ihan valtavasti eri töihin. Mutta se on myös johtanut siihen, että mä oon tuntenut olevani paljon huonompi kuin muut. Koska mä muistan silloin ala-asteella, kun tosi iso osa lapsista oli silleen, minä haluan olla eläinlääkäri, minä haluan olla tätä ja tätä, minä haluan olla tätä ja tätä. He oli hirveän varmoja siitä, että mitä he haluaa olla. Ja mulla se oli tänä päivänä silleen, joo, eläinlääkäri kuulostaa kivalle, ja toisena päivänä se on silleen, mä haluan olla sirkuspelle. Ja niinku, siis tiedätkö, kun on niin paljon ajatuksia päässä ja niin paljon semmoisia, että mitä mä haluan tehdä, niin se sai minut tuntemaan oloni paljon huonommaksi kuin muut. Koska mä en kyennyt tähän aikuisikään asti löytämään sitä, että mikä se on sitten se mun yksi juttu, mikä saa minun aivot tasottumaan ja mikä niinku taianomaisesti parantaa kaikki minun keskittymisvaikeudet ja kaikki mahdolliset tämmöiset näin. Ja surprise, surprise for you, semmoista ei ole. Mä en ainakaan usko, että semmoista on semmoiselle henkilölle, joka tarvitsee näin paljon virikkeitä eri puolilta. Ja se, että sä kokeilet ihan valtavasti eri ammatteja, niin se ei ole vika. Mä oon joka ikisessä ammatissa, mä oon ensin opetellut sen ammatin, että mitä siihen vaaditaan. Niin ne pysyy mulla täällä. Mulla on yli 20 eri ammatista tietotaidot, joita mä pystyn hyödyntämään mihin tahansa, mitä mä teen elämässäni. Niin se on ihan äärimmäinen rikkaus. Ja mä oon vasta nyt tajunnut sen, että se on oikeasti rikkaus eikä se ole kirous. Ja tämä spontaanius, kuten sanoin, että se johtaa minut välillä aina sitten vaikeuksiin myös. Ja olen ollut todella mahtavissa työpaikoissa, jossa on esimiehet tai työnantajat ollut todella hyviä tyyppejä ja todella reiluja ja todella ymmärtäneet sen, että mä tarviin virikettä
mutta sitten jos sitä virikettä tulee liikaa, niin mä lamaannun. Ja he on niin kuin ymmärtänyt sen tilanteen ja he on niin kuin sen työn rajoissa pystynyt tarjoamaan mulle sitä, mitä mä tarviin. Ja sitten mä oon ollut todella huonoissa työpaikoissa, jossa niin kuin, työnantajat on ollut jotain ihan hirveätä. Ja ihan semmoista, niin kuin, että ei tämmöisiä ihmisiä ole edes olemassa ja tämmöistä ei todellakaan pitäisi palkata ikinä ihmisiä töihin. Että tälle uralle mahtuu vaikka ties minkä näköistä, mutta nekin, sekä ne hyvät työpaikat että ne todella huonot työpaikat, niin ne on näyttänyt mulle sen, että mitä mä haluan ja mitä mä en halua. Ja jos mulla joskus on työntekijöitä, niin millä tavalla mä haluan heitä kohdella ja kuunnella ja millä tavalla mä en todellakaan halua heitä kohdata työssä. Niin kaikki ne hyvät ja huonot kokemukset antaa paljon. Ja sitten tämä noitametsä. Tässä on sen verran, että kun mä olin tehnyt näitä miljoonia töitä ja sitten turhautunut siihen, että miksi mä en ikinä löydä sitä, mitä mä oikeasti haluan. Sitten mä sairastuin pahasti ja mun piti lopettaa se mun lounaskahvila silloin, koska mun oikea puoli kropasta ei vain yksinkertaisesti toiminut kunnolla. Ja mä seurustelin siinä vaiheessa erään ihmisen kanssa ja se oli synkintä aikaa minun elämässä, missä olen tähän mennessä ollut ja toivottavasti ei enää ikinä tule menemään niin synkkiin aikoihin. Mä rupesin selaamaan mun päiväkirjoja, koska mä rupesin ensin miettimään, että missä vaiheessa mä oon saanut ensimmäisen ajatuksen noitametsästä. Ja mä en muistanut sitä ollenkaan. Ja mä en siis koskaan lue. Mä kirjoitan päiväkirjaa silloin tällöin. Se on mun semmoinen oksennustila, että jos mulle tapahtuu jotain kamalaa tai hyvää, niin mä kirjoitan sen päiväkirjaan ja näistä löytyy kaikki. Ja piti mennä vuoteen 2019 asti. Ja ehkä mun elämän pelottavimpaan päivään, kun ensimmäinen pilkahus noitametsästä tuli esille. Ja tämä mun parisuhde, missä mä olin pitkään, niin hän oli alkoholisti. Ja mä en itse tajunnut sitä siinä vaiheessa vielä, mutta mä elin 5 vuotta niin kuin hitaasti kasvaneen pelon ja manipuloinnin ja henkisen väkivallan ilmapiirissä. Ja en mä syytä tätä henkilöä siitä, koska mä ymmärrän nykyään, että alkoholismi on sairaus ja se on todella pelottava sairaus. Silloin kun sä katot sitä sulle rakkaassa ihmisessä, niin se on jotain ihan hirveetä. Ja sitten kun siihen tulee mukaan manipulointi. Ja minä olen aina ollut semmoinen henkilö, että mä oon niin kuin aina ihmetellyt sitä, että kun näitä tarinoita on, että parisuhteessa on esimerkiksi väkivaltaa. Että mä oon niin kuin suureen ääneen sanonut, että miksi tuo ei lähde tuosta? Miksi tuo ei vaan ota ja jätä tuota ja lähde kävelemään? Mä en tule enää ikinä sanomaan sillä tavalla. Mä luulen, että jokainen, joka on sanonut niin ja on sen jälkeen kohdannut itse elämässään sen, mitä on, kun hitaasti sinut manipuloidaan uskomaan
sinusta itsestäsi asioita, jotka ei ole totta. Ja sä kohtaat esimerkiksi alkoholismin siinä ihmisessä, joka se tuntuu siltä, kun sä seurustelisit 2 eri ihmisen kanssa. Että se ihminen, joka on selvinpäin, niin on se just se, kenen kanssa sä rupesit seurustelemaan. Mutta siellä on aina se yksi kuningas, joka on se alkoholi. Ja sitten siellä on se alkoholisti, joka on jotain ihan muuta. Se on kuin ihan toinen henkilö. Niin siinä menee pää sekaisin, kun sä et pysty yhdistämään, että miten tämä ei niinku käy järkeen semmoiselle ihmiselle, jolla ei ole tällaista sairautta. Että miten tuo sama ihminen voi olla nämä molemmat. Ja se ajanjakso oli pelottavaa. Ja kun mä luin näitä mun päiväkirjoja uudestaan, niin se palautti mun mieleen paljon asioita, joista mulle on jäänyt traumat, joita mä yhä vieläkin tänä päivänä kohtaan. Ai, että tästä on vaikea puhua. Ne traumat, mitkä sieltä jäi, niin vaikuttaa yhä edelleen minun elämässä. Suhteellisen paljonkin. Ja vaikka mä aina kuvittelen, että mä oon pystynyt selvittämään ja kohtaamaan kaikki ne omat demonit, mitä sieltä jäi, ja antamaan itselleni anteeksi sen, että mä en nähnyt aiemmin, että miten tuhoisa se suhde on. Niin kyllä niitä, mä en tiedä miten pitkään siinä menee, että niitä selvittää. Mutta tästä elämäni synkimmästä ajanjaksosta, niin siellä ihan siinä kaikista pelottavimman päivän iltana mä luen teille pienen kohdan siitä päivästä. 12.4.2019. Siitä on 3 viikkoa, kun sanoin, että tuon on oltava viimeinen kerta nyt, että minä joudun pelkäämään turvallisuuteni puolesta, kun hän on kännissä. Tänään en ole koskaan pelännyt niin paljon ajaa autolla, kun hän istuu vieressä. Hän löi minua käteen ajon aikana ja yritti väkisin ottaa käsiä ratista ajon aikana. Haukkui ja huusi. Uhkasi tappaa itsensä, meidät molemmat ja minun eläimet. Solvasi minua ravintolassa ja huusi siellä minulle kauheita asioita. Ei minulla ole enää vaihtoehtoja. Sen on loputtava nyt tähän paikkaan. Tuo humalakäyttäytyminen ei voi enää kuin muuttua pahemmaksi. Hän sekoaa aivan täysin ja minä olen se kohde. Nyt riittää. Vasta vuoden päästä tästä mä pystyin sanomaan, että nyt riittää. Olenko minä lopettanut muun muassa yölenkit hänen takiaan? Koska se suureen äänen ihmettely, että eikö siellä helvetti voi käydä päivällä. En tiedä. Mutta minun on lopetettava nöyristely ja sanottava, että minä olen alkanut jättää asioita tekemättä, koska se arvostelee niitä niin kovin sanoin ja on kriittinen. Hän on oikeastaan kriittinen kaiken suhteen. Mutta itselleni minä mahdan, jos en toiselle. Minun on ruvettava tekemään asioita juuri niin kuin haluan. Minun pitää uskaltaa sanoa kaikesta. Mikään ei saa tuntua liian vaikealta sanoa.
Minun on alettava vaatimaan. Vappuaatto. Miten voi olla, että 30-vuotias nainen ei kykene huolehtimaan itsestään, taloudestaan, suhteestaan, ei mistään? Mikä helvetti nyt on oikein? Ota saatana itseäsi niskasta kiinni ja ryhdistäydy helvetti sentään. Aiotko pilata kaikkien lähimmäistesi elämän? Voi, jos kukaan ei auta. Mene vittu itseesi ja ala toimia, keinolla millä hyvänsä. 1.5. Minä en jaksa. Minä olen niin helvetin väsynyt. Mutta silti minun pitää vain jaksaa. 17.5. Mitä asioita kadun, kun kuolen? Ala elää niin, ettet kadu mitään, mitä et tehnyt. Mitä haluan siis tehdä? Hän on ollut 26 päivää juomatta. Hän laittoi minulle viestiä, kun Suomi voitti MM-kultaa jääkiekossa, että päätin jo lähtiessä tänne baariin katsomaan peliä, että jos Suomi voittaa kultaa, minä aion ottaa alkoholia. Ihan sama, mitä siihen päättyy tai ei pääty. 28.5. Miksi en saa aikaan, mitä haluaisin tehdä? 28.9.19. Olen huomannut itsessäni hirmuista mielenkiintoa mystisiä hahmoja kohtaan. 1. Ensimmäinen pieni kirjoitus siitä, että Noitametsä on saanut alkunsa minun pään sisällä. Seuraavat tekstit on semmoinen harjoitus yhdestä kirjasta, Bullet Journal Method. Ja tämän harjoituksen nimi on 2 elämää. Tämä on vähän makaberi harjoitus, mutta jos tuntuu, että tämä resonoi, niin tee ihmeessä. Eli 2 elämää. Hyväkuntoinen tie. Ja tämä on muistokirjoitus itselle. Juuri nyt, tässä hetkessä, jos sinä kirjoittaisit itsellesi muistokirjoituksen, niin mitä siinä lukisi? Tämä on aika raastavaa, mitä mä oon kirjoittanut. Satu oli kaikkien ystävä, hyvän tahtoinen ja mukava. Valitettavasti hän ei päässyt kaikkiin tavoitteisiinsa, joista hän aina murehti. Viimeisen asti hän mietti, olisiko voinut tehdä jotain enemmän, jotain paremmin. Vaikka hän oli tarpeeksi hyvä, hän ei riittänyt itselleen. Hän saavutti paljon asioita, mutta ei itse ollut tarpeeksi tyytyväinen. Aivan kuin hänet olisi tarkoitettu tekemään ja olemaan jotain muuta. Tämän kirjoituksen jälkeen kirjoita itsellesi muistokirjoitus, kun sä olisit elänyt semmoista elämää loppuun asti, mitä sä oot halunnut. Eli vähemmän kuljettu tie. Satu oli uskomattoman suuri ja valtavan lämmin persoona. Hänen hymynsä valloitti saleja ja huumorinsa oli vertaansa vailla. Hänen sisäinen rauhansa ja valonsa loi uskoa ihmeisiin ja hänessä kyllä oli ripaus taikaa. Kohta 2. Hän ohjasi itsensä kohti menestystä ja sai ympärillään olevat tekemään samoin, lempeästi, pakottamatta ja helpon näköisesti. Aivan kuin hän olisi tiennyt, että kaikki aina järjestyy. Hänen seikkailuistaan voisi kirjoittaa kirjoja, kuten hän tekikin. Hänen uteliaisuutensa oli kyltymätöntä ja hän eli elämänsä täysillä. 2.12.2019. Jumalauta, mikä idea! Pikkunoita kauppa. Noituutta ilman, että se on niin läpinäkyvää. Verkkokauppa, jossa ihania tummia kuvia. Sitten myös silloin tällöin messuille. Mausteita, kiviä, koruja, koristeita, kynttilöitä, jne. Parasta ikinä. Salaperäinen, mystinen, YouTuben videoita. Mistä aloitan? 5.1.2020. Tein tänään loitsukirjan.
16.11.2020. Tähän huomioksi se, että parisuhteeni päättyi 2020 keväällä, joka oli paras ratkaisu ikinä. 16.11.2020. Kylläpä aika menee nopeasti. Eikä minulla ole vieläkään mitään hajua, mitä haluaisin tehdä työkseni. Lähden nyt kuitenkin suorittamaan yrittäjän ammattitutkintoa, jospa sitä sieltä hakee uusia ideoita, joita haluaisin lähteä toteuttamaan. Loppujen lopuksi elämä taitaa olla aika hyvin, eikö? 1.3.2021. Sanoin Paulalle eilen, että minä taidan laskea oman noitani irti. Olen pitänyt sitä piilossa ja lukittuna, mutta nyt on aika laskea itsensä kokonaan irti. Tehdä taikoja, antaa intuitio johdattaa. Juuri nyt on paras hetki olla tässä, keskellä luontoa sen kanssa. 25.4.21. Ensimmäinen YouTube-video julkaistu. Eli noitametsä ja se ajatus siitä, että minä en ole tarpeeksi, minä en ole riittävä. Ja kun itsetunto oli poljettuna aivan maanrakoseen ja pelko oli osa melkein jokaista päivää, niin sieltä lähti semmoinen ajatuskipinä siihen, että tämä ei voi olla näin. Ja mun pään sisällä lähti pikkuhiljaa kehittymään sieltä, että missä minun turvapaikka on. Ja 3 vuotta sitten julkaisin Instagramissa tilin nimeltä Noitametsä, eli Noitametsä. Ja kun olin tässä yrittäjäkoulussa, niin siellä minä sitten näyttötyönä rakensin verkkokaupan Noitametsälle. Ja sitä ei vielä silloin julkaistu käytäntöön, mutta hyvin pian sen jälkeen. Ja pikkuhiljaa se on siellä rakentunut. Sen syntyminen todennäköisesti vaati ne tosi karmeat vuodet ja synkät ajat sekä minun terveyden että parisuhteen kannalta. Ja Noitametsä on semmoinen paikka tuolla minun pään sisällä. Se on siis valtavan suuri metsä. Siellä on kaikennäköisiä olentoja. Ja siellä keskellä sitä metsää on semmoinen noidan mökki, joka on sisältä paljon suurempi kuin miltä se ulospäin näyttää. Ja siellä on valtavasti kaikkea noidan tarvikkeita ja siellä on hirveästi välineistöä, millä voi tehdä asioita, millä voi tehdä käsitöitä, erilaisia juttuja. Ja se on koko ajan kehittyy, sinne tulee uusia alueita, sinne tulee uusia tiloja. Ja se on ollut mun turvapaikka, koska niistä synkimistä hetkistä niin se on lähtenyt rakentumaan. Ja nyt musta tuntuu, että mä tälleen muutaman vuoden jälkeen oon valmis tosissaan avaamaan sen Noitametsän portit myös muille. Ja mä haluan sanoa sen, että koira rupesi kuorsaamaan. Vaikka elämässä tulisi tehtyä virheitä, vaikka se voisi välillä tuntua siltä, että voiko näistä hetkistä selvitä, voiko näistä päästä yli, niin voi.
Ja niissä synkimmissä hetkissä piilee myös meidän aivojen hienous, koska meillä on niin valtava selviytymisvaisto, joka kehittää meidän päähän asioita, joiden avulla me pystytään selviytymään niistä vaikeista tilanteista. Ja vaikka mä en ehkä sitä tajunnut, että se mun parisuhde oli yhtä vuoristorataa, koska siellä oli ihan älyttömän hyviä hetkiä ja sitten siellä oli niitä kaikista paskimpia hetkiä, mitä voi niinku olla, niin en mä olisi uskonut, että sieltä kehittyy, että sieltä lähtee siemen siihen kysymykseen, mitä mä oon etsinyt minun koko elämän ajan. Että missä mulle on se oma tila, jossa mä saan olla oma itseni, jossa koko minä on riittävä ja pystyn kehittymään ja kasvamaan. Ja että se vielä olisi niin kuin se minun intohimotyö, mutta se ei ole vain yksi juttu. Mä oon ruvennut rakentamaan noitametsästä semmoista, että mä saan rönsyillä siinä ihan valtavasti, koska sitä mun aivot tarvii. Uutuuden viehätystä, uuden opettelua. Ja mulla on siinä ihan hirveästi, mielettömästi liikkumatilaa. Ja se on samaan aikaan minun turvapaikka. Niin semmoinen on, että noitametsä on syntynyt ilon hetkistä, mutta se on syntynyt myös pelon ja surun hetkistä. Siinä on koko tunneskaala mukana. Ja mä en todellakaan tiedä, omat aivoni tuntien, mä en tiedä, että tuleeko noitametsä olemaan aina se mun juttu. Mutta sitä se on ollut viimeiset 3 vuotta ja mä en ole kyllästynyt siihen. Koska mä oon aina voinut muuttaa jotain semmoista, mitä mä tarviin muuttaa. Niin jos sä oot semmoinen samankaltainen ihminen, joka tuntuu, että se ei löydä omaa paikkaansa, ja se ahdistaa, että ei löydä sitä omaa paikkaansa, koska tuntuu siltä, että sun pitäisi olla jotain muuta, sun pitäisi löytää se sun oma polku ja oma tie, niin jos vaan pystyt, niin muistuta itsellesi, että ei tarvii. Koska ihan kaikki mitä sä opit ja opettelet ja missä työssä sä käyt, onko se hyvä vai huono, niin sä opit sieltä koko ajan jotain. Sä opit koko ajan itsestäsi jotain. Sä opit, että mä en halua tehdä tällä tavalla töitä tai mä en halua tehdä tämmöistä työtä. Tai että tässä on hyviä osasia. Että mä nautin vaikka tämän työn rutiineista, mutta mä en pidä jostain muusta osasta siinä työssä. Niin sä koko ajan keräät informaatiota siitä, että mikä se sinun suunta on. Siis usko sun mieltä ja kroppaa, että minne ne onkin menossa, niin ne kyllä tietää, minne sä haluat mennä. Ja lapsi minä. Yleensä lapset on neroja. Lapset on todellisia neroja. Me ei vaan tajuta sitä, miten neroja me ollaan lapsina. Niin se, että mä oon viehättynyt jo lapsena siitä, että ihana kaikkia näitä erilaisia ammatteja tällä minnihiirellä. Ja sitten sen jälkeen mä muistan, että, ja ihan nytkin aikuisena, mä siis rakastan lukea semmoista hömppä-rakkaus-romantiikka-kirjaa. En sen takia, koska ne on ihan hirveän kliseisiä ja ihan kammottavia yleensä ne rakkaustarinat niissä, vaan se on ainoa kirjallisuuden laji, jossa esitellään heti alkuun todella mielenkiintoisia ammatteja ruusunpunaisten lasien läpi, koska ei niissä yleensä käydä sitä rehkimispuolta, vaan ne esitellään just silleen unelmanomaisesti. Niin siis
mä rakastan semmoista. Mä voisin varmaan vaan lukea kirjoja, missä vaan niin kuin olisi joku päähenkilö ja sitten se lähtee kokeilemaan uusia ammatteja. Siis fantastista. Niin anna itsellesi tilaa ja anna itsellesi armoa, että mihin ikinä, että vaikka se tuntuisi kuin järjettömälle, että tiedätkö miten järjettömälle se oikeasti tuntuu, että mulle tulee ajatus siitä, että mä taidan päästää oman sisäisen noitani irti. Niin kuin asia, jota mä oon pitänyt lieassa lapsesta asti, koska esimerkiksi ennen unet alkoi olemaan hyvin pelottavan todellisia ja kun sitten tuli tilanne, että näin unta, missä ihmisiä kuolee, näkyy verta, näkyy lasinsirpaleita, että on tullut kolari. Ja 2 päivää siitä meidän lähimmäinen naapuri ajoi kuolonkolarin, jossa hän kuoli. Niin mä sysäsin ne ajatukset siitä noituudesta todella syvälle ja pistin ne lukkojen taakse. Koska se, mihin ihminen pystyy, mitä se pystyy näkemään, mutta ei välttämättä pysty vaikuttamaan, niin se on tosi pelottavaa, varsinkin semmoisen 10-vuotiaan lapsen mielestä. Niin sitten kun lähtee avaamaan tommosia asioita, niin se onkin aikuisena vähän hankalampaa, mutta ei mahdotonta. Ja sitten sä rupeat tajuamaan, että siitä sun, kun sä lähdet avaamaan itseäsi, niin sieltä lähteekin muodostumaan sitten se, mitä sä haluat tehdä työksesi. Että mihinkä se liittyy. Niin anna itsellesi armoa, anna itsellesi aikaa, mene ihan just sinne, minnekä semmoinen intuitioääni on mun mielestä semmoinen, se on semmoinen pieni hentonen ääni tuolla, joka tulee eri kohdasta kuin sun omat ajatukset. Ja se kuulostaa eriltä ja se kuulostaa semmoiselta, minkä voi tosi helposti ohittaa, koska se on yleensä semmoinen, että järjellä ei ole sen äänen kanssa mitään tekemistä välttämättä. Niin opettele kuuntelemaan sitä ääntä. Ja jos se käskee sun maalata vaikka punaisia palloja, niin tottele. Niin kauan, kun sun pää ei anna sulle oikeasti vahingollisia ohjeita, niin pitkään on mun mielestä ihan ok seurata intuitionsa ääntä. Ne on sitten ihan erikseen semmoiset asiat. Mut niin, sieltä lähti Noitametsä. Ja tällä hetkellä mä oon erittäin onnellinen, että mä olen tämän tien alussa. Vielä mä en tiedä, että kuinka tämä tie aukenee ja kuinka tämä tulee esimerkiksi vaikuttamaan minun taloustilanteeseen tällä hetkellä, kun se on kehittymässä ja muotoutumassa. Niin kuten tuossa viime vuoden lopussa sanoinkin, että yritys on kasvanut, mutta vielä se ei ole semmoinen, että se pystyisi varmasti tuomaan mulle tuloa. Mutta se on kuitenkin kasvanut. Ja mä oon yhä vieläkin 3 vuoden jälkeen mua kiinnostaa kehittää tätä yritystä. Niin mun mielestä se on ihan uskomaton voitto tämmöisille aivoille. Ja se tuntuu silleen, että mä oon löytänyt sen jutun, missä mä saan tarpeeksi tilaa itselleni. Joo. Tää oli Noitametsän tarina. Ja sehän on vasta alussa. Ei tiedä yhtään minnekä päin se menee. Ja siitä on tosi jännä nähdä. Ja kiitos, kun sain kertoa sulle tämän. Ja mä toivon, että mä pystyn avaamaan Noitametsän portit myös sulle sillä tavalla, miten niiden on tarkoitus avautua. Jotta se ei ole enää yksin mun turvapaikka, vaan se voisi olla sitä myös kenties sulle. Hyvä. Kiitos tästä tuokiosta. Ei kun hei.